Täällä ollaan Mikkelissä, takana on Army Hostel ja kohta puoliin tänä kesänä tänne saapuu professionaaleja, jäätävän voimakkaita sotilaita ympäri maailmaa kisailemaan maailman vahvimman sotilaan tittelistä. No nimenomaan näin, ja nyt mennään tsekkaamaan, että missä he majoittuvat. No, milloin viimeksi olet kasarmissa käynyt? Siitä on aikaa. En varmaan muista edes noita kauluslauttoja ja tunnuksia. Ei ihan hetkeä. Joo, mä veikkaan kanssa, että tällä mun tykkimiehen koulutuksella ei ehkä pärjää näissä kisoissa niin hyvin. Joo, sama homma. Mutta Tässä siis on tuttu maisema. Joo. Täällä on ihan särmät punkat. Täälläkö se sitten tulee yöpymään? Täällä ne tulee yöpy. Paljon niitä kilpailijoita tulee olemaan? Onkohan ne 10 ainakin on ilmoittautunut. Siellä on Jenkeistä, sitten on Liettua, Itävalta, Suomi tietenkin. Me saadaan Navy Seals-sotilas tänne. Se on aika muista. Tuohon tulee palveluspuku, lakit, sissitakki, pakkashousut, luin meinaan paskahousut, mutta oli pakkashousut. Lomakassi ja lumipuku päällekkäin. Tällainen mesta, täällä on sisustettukin, täällä on tällaista talvisodan henkeä. Saa nähdä minkälainen aito intti-tunnelma tänne muodostuu sitten. Niin onko se hajukin samanlainen? Niin, toivottavasti ei. Plus täällä taitaa käydä siivoja. Täällä on myös kauppa. Jos niitä loppuu varusteet kesken, niin täältä voi hakea täydennystä. Mulla on liian iso kuula tähän. Sä oot niin fiksu, kato. Niin se on. No. Taakse. Poistuu! Ui, tää on se, jos tää on se mitä mä luulen, että tää on, niin nyt pitäkää korvia kiinni. Joo, täällä me ollaan esteradalla. Tässä ne sotilaat kilpailee toisensa vastaan. Tästä lähtee. Tähän tulee köydet, josta mennään yli. Tälle puolelle tulee vähän pehmennystä, ettei mene ihmisiltä nilkat, kun hyppää alas tuolta. Mennään esteelle 2, jotenkin tällä lailla. Sitten varmaan ehkä nostetaan säkkiä tästä, ryömitään alta, jää vielä nähtäväksi mitä tehdään, mutta jotenkin noin. En näytä enää muuten yhtään estet uudelleen. Hypätään yli, heijataan itsensä yli ja laskeudetaan kuuman lailla tohon alas. Ja Muistaakseni tän nimi oli Apina-rata. joo. Apina tuossa tarvii ollakin. Välikommentti. Kuis tää rakentuu tää visio? Kyllä tässä lähtee. Tässä on muutama este, joka joudutaan ehkä jättää väliin ihan niin kuin turvallisuussyistä ja muutama, jota joudutaan vähän modaamaan, eli vähän työstämään siitä sit sellaista niin kuin ehkä selkeämpää ja helpompaa. Sitten ehkä tuodaan vähän vettä ja hiekkaa tänne, niin kyllä tää siltä näyttää, että mä en tätä läpäise. Jupe, oot sä maailman vahvin sotilas. Sitä alkaa pikkuhiljaa tuntua siitä. Katselen näitä esteitä täällä, niin kyllä nää ihan lasten leikkejä. Joo.